No niin, eli minkäs ikäisenä sinä aloitit moppuilla? 13-vuotiaana, kun iskä toi kotiin sellaisen pappatunturin ja sanoi, että tästä nyt tehdään sit mopo. Tunke se mikki sun perseessä. Mitä mieltä sinä olet? Aika mykkä kaveri. Puhu! Meneekö mopi? Rakastan yli kaiken teitä mopoilijoita. No voit puhua niistäkin. Ei oo niistä. Kevyt moottori pyöristä. Meidän verrasi kuitosta yhden yli. Ah, no joo, kiva. Onko sinä autokkuus pää? Nyt se alkaa. No niin. Joo. Onko se päällä? Onko mä puhuu? Se on kiinni. Nyt lähetään. Olisiko niinku nyt hyvä aika kertoa, että ne portaat meni tuolla? Mitä me tehdään kirjastossa? Haastatellaan ehkä jotain ihmistä. Jos me saa. Täällä on ujoa väkeä. Okei, eli me saatiin tähän tämmönen mönkiä saatiin, että tämmöselläkin ne nuoret ajelee, että ne ei oo pelkkiä mopoja. Tämmöstähän voi ajaa traktorikortilla, jonka voi niinku suorittaa. Se on itseasiassa helpompi suorittaa kuin mopokortti. Nää on aika luksusvehkeet, ettei niin kalliita nää on, mutta näillä pääsee talvellakin. Onhan nää nyt hienoja. Mulla oli sellainen juttu, että tiesit sä Ilari, että jos sä napsautat sormia, niin tähän tulee sellainen kuvauksellinen hieno animaatio asia systeemi tästä mönkiästä. Kokeillaan. Okay. Oh.